Harjoitus tulevaisuuden vahvistamiseksi ja oman itsen ankkuroimiseksi tähän hetkeen. Seiso tukevaa puuta vasten. Katso, että edessäsi on selkeä polku tai tie. Valitse intuitiivisesti, kumpi suunta edustaa sinulle menneisyyttä ja kumpi suunta tulevaa. Voit tunnustella hetken, että kumpaan suuntaan olet kallellaan. Kuvittele ja tunne sitten kaikki, mikä liittyy menneisyyteen omassa elämässäsi. Viivy siinä niin kauan kuin tuntuu hyvältä. Kuvittele ja tunne sitten kaikki, joka liittyy tulevaan omassa elämässäsi. Viivy siinä niin kauan kuin tuntuu hyvältä. Anna kehosi päättää, kumpaan suuntaan haluat lähteä kulkemaan ja lähde kulkemaan. Kuvittele, miten jokaisella askeleella mennyt jää taaksesi, putoaa polulle ja olo kevenee.